No niin, YouTube, moro. Tänään pelataan kaverin kanssa. No, mitä me pelataan? Sheepquestia. Kyllä. Voit puhua kyllä vähän kovempaakin. Niin. Mutta kohta alkaa matsi. Molemmat ollaan sinisellä tiimillä. Mä käytän kittiä Archer. Ja sä käytät kittiä... Siitä mä en ois varma. Mikä tiimi? Me ollaan molemmat sinisellä. Hyvä. Venä. Kohta alkaa. Toivottavasti me ollaan... Ei kun tuo... Kato, hei, meidän takana on tommonen nuubi. Kuka tulee samalle tiimille? Onko... Niin. Hyvin tää ruutu. No niin, hiosaat siinä. Noin. Onko... no niin. Odottaa. Mitä peliä tää on? Onks tää Sheepquestia? On. Onko? No niin, nyt lähti. Ootas nyt. Onko sulla ongelma? No on. No. Pahoittelut lagista. Mutta... Odottaa. Ja... Mennään vaan. Eli me oltiin sininen tiimi. Ja toi ei oo oikea vasta. Täällä on himmettiä. No, yeah. Nyt yritetään. Siinä sä oot. Terve, sä läikäät vähän blokin sisällä, mutta ei haittaa. Odota, mun pitää ottaa poistaa, kun mä saan tän. Miten tän saa poistaa? Helppo. Ei sitä voi ottaa näin. Joo, mä oon fiksu. Mä oon niin fiksu. Otetaan Minecraft esiin siitä. Pahoittelen. Tästä mä otan pois tämmösen sivun, että lagia menee pois. Sitten mentiin. No niin, nyt tuntuu helpommalta. No niin, osuttiin. Ei se kuollut. Mennäänpä vähän. Hei kato, mä saan ponchi. Vähän korko. Ei ups, se keltainen otti sen. Lähtee, mä rippaan jonkun. Ups. Ui, älä yritä tappaa mun kaveria. Kaveria ei tapeta. Oi hemmetti, älä vaan. No, miten mä kuolin? No molemmat kuolit. Team up on green. Joo, no meillä menee tosi hyvin. Kaikki, Mikke, kato. What? Green team. What? Team up on green. Mikke, yksi tommonen sinitiiminen laittoi, että tiimatkaa kaikki vihreitä päin. Me ollaan niin beast. Ei kun ups, me ollaan sininen. Sini on meidän tiiminä. Mä ajattelin, että mä olin vihreä. Mä väärin. Mä rippasin jonkun. Mun perässä on vasta. Mä tullaan. Ups. Tää on vähän vaikeeta PvPtä tässä. Tosiaan pahoittelut vaan tästä. Tupla killi tuonne XD. No niin, tolla mä sitten kuolin, mutta joo. Oota, mä jään tänne ylös, mutta... Ota nyt sheepi meille. Tää on vähän vaikeeta. Meillä on yhtäkään sheeppiä, tosi hyvin menee. Siinä on meidän sheeppi. Mä yritän bova. Mä osunkin. Niin. Ota se. Älä ota tota. Nyt lähtee bovitus jolo. Älä nyt Mä jonottaa. osun johonkin, mutta mä en osu siihen vielä. Mä jolotan. Hei, sieltä tulee. Voit sä lopettaa olla tollanen ja tulla tänne? Joo, mä tulen. Ainakin yksi. Sä luulette, että te voitatte mut, Onko te voitattekin? Mä luovutan. Ups, tää oli huono idea. 3v1, mä luulen, että mä voitan. En voittanut ihan. Sitten vähän. Mä oon aina niin koko ajan niin hemmetin low ja sit mä vaan menen fightaa. Se on niin tyhmä. Vikke, tää on meidän lammas. Niin, no hienoa. Mä otin yhden lampaan meillä. Ei, joku ei otti kaksi. Joku tuli taustalla. Ois hyvä, jos olisi niinku team chatti silleen, että vaan sun tiimi voi chattaa yhdessä chatissa. Vähän backuppia. No niin, voi tapaa toinen. Mä tarvii lisää HP:tä. Tuon mä rippaan. Se osui mut. Ohoho, toi oli hyvä sammu, että sitä mä vaan lyön sitä kerää seppoa. Toi oli ihan hyvä
tehdään yhteistyötä. Ja toi vihreä on niin rikki. Hei, toi on muuten meidän lammas, sori nyt vaan. Oi, sieltä tulee joku. Sä et edes... Mä olin satulalla ja löin ja toi ei saanut niinku mitään osuttaa. Kato, nyt tulee, nyt mä kuolen. Kannattaa aina olla takana, kun sä lyöt, koska se on niinku helpompi sille. Ja sit kannattaa aina pyöriä se tyyppi ympäri, niin se ei osu. Hei, katso sun lammasus taustalla. Näin, täältä tulee lammas. Lammas. Me ollaan muuten kolmantena. Kolmosen on nyt maailman suurta. Yksi HP. Kiitos vähän suojaa. Joo, mä voin pidä pakkia nyt vähän aikaa. Mä oon ihan yhden blue. Hienoa, mä otin blue. Me tarvitaan lisää tyyppejä. Let's do this, bad boys. No joo, ne jo voitti. Ne voitti nyt. Bad game. Vedetäänkö yksi lisää? Ei me varmaan ehitä. No lopetetaan tähän. Joo. No, seuraava video. Muistakaa tilata, tykätä ja kertoa kaverille, mutta seuraava videon saakka saa moi moi. Moi.